Jyväskylän keskustassa on lukuisia hyviä melontapaikkoja. Yksi niistä on Tourunjoki, jossa kävimme 14. marraskuuta melomassa. Kalusto saatiin paikalle Tauno Pajusen toimesta, joka on melontayrittäjä Jämsästä. Kanootit laskettiin vesille Schaumanin linnan rannasta. Schaumanin rantatietä pitkin autolla pääsee perille asti, ja kun kanootit saatiin vesille, niin valmistauduttiin Tourunjoen melontaan. Aluksi otettiin tuntumaa kajakkeihin, ja arvioitu 2 tunnin seikkailu saa alkunsa. Lähtöpaikka Schaumanin linnan järveen. Tourunjoki laskee Jyväsjärveen ja on noin 2 kilometrin mittainen. Lähdimme alajuoksulta yläjuoksun suuntaan, vastavirtaa. Syksyllä se onnistuu suhteellisen helposti. Kaluston oli 1 kanooti ja muutama kajakki. Paikotellen kaatuneet puut oli aiheuttanut ongelmia tukkien vesireitin. Kuitenkin niistä selvittiin alkumatkasta aika helposti. Virta vähän voimistui yläjuoksulle päin. Ja noin kilometrin melonnan jälkeen reitti on tukossa. Eli kaatuneet puurungot on tukkineet reitin. Jalkauduin ja kuvasin jokea sillä mielellä, että jotakin olisi tehtävä. Eli raivaustöitä kaivataan. Kävelin Kankaan tehtaalle asti rantaa pitkin. Kuvasin vähän rakenteita. Rakenteet on aika hyvässä kunnossa. Tosi aika liukkaita tähän vuoden aikaan. Tourunjoen laakso on upea paikka keskellä kaupunkia. Ja sinne voidaan viedä vieraita aika helposti tutustumaan esimerkiksi lehtomaiseen kasvillisuuteen. Ainoa ongelma tällä hetkellä on tosiaan se, että jokireitti on tukossa, joten sitä ei pääse melomaan läpi. Pitkospuut, portaat on ihan kohtuullisen hyvässä kunnossa. Myötävirtaan melonta on lepposaa ja onnistuu helposti viimeisen kilometrin matkalta. Ei paljon esteitä ole. Marraskuinen vesi on hyytävän kylmää, joten tarkkana oltava siinä, että ei tapahdu kaatumisia. Toni ja Pirkit näyttää malliesimerkkiä kanoottimelonnasta. Tourunjoen alajuoksulla on myös muutama silta. Tähän vuoden aikaan maisema on aika karun näköistä, mutta kesäaikaa upea melontakohde. Leppo saa mennä tänne päin. Jyväskylässä on useita hyviä melontareittejä. Esimerkiksi Palokkajärven ja Jyväsjärven yhdistävä Tourunjoki. Olisi loistava kohde, kun Kankaan tehtaalta saataisiin esimerkiksi melontahissi tai laskupaikka aikaiseksi. Sitten saavumme takaisin lähtöpisteelle ja seikkailu on suoritettu. Keli oli tyyni, lepposa, ilma ja vesi on aika kylmää.
Jämsän ammattiopisto kiittää. Moi.